jalkapallon pisin päivä on taputeltu ja Jussi Hannula siellä lähtöpäässä nollan autolla tarkistaa, että reitti on kunnossa. Se on merkki siitä, että se on meidän tavoite. Me haluamme kuulla maamelaulun siellä. Osier on kuitenkin edelleen toista mieltä. Huomenna pitkä kilpailupäivä ja näin Osier tulee tuonne viimeiseen shikaaniin ja sen jälkeen vielä yksi kiihdytys ja tullaan järjimattomaan. Pohjasta 0,3 sekuntia. Arvoisa yleisö, tämän päivän jälkeen kilpailun kärjessä Jari-Matti Latvala, se voidaan jo tässä vaiheessa kyllä kuuluttaa. Latvala kilpailun kärjessä ja eroa huomiseen lähdettäessä Sebastian Osieriin 21,3 sekuntia. Salmisen kanssa Mitsubishillä ja otetaan Kari Kallion kanssa. Kello pysähtyy kohta 2:30. Jää 0,6 sekuntia.
mallia tekee Elfyn Evans ja Daniel Barrettin kanssa. Ei oli vähän.